Tänään meillä alkaa, kun meillä on 7 pääteemaa, niin me aloitetaan kierros alusta. Eli tänään meillä on ihminen ja lähipiiri, ihminen ja oma ympäristö. Niin mä laitan nyt, mä jaan tämän mun näytön tästä ja katsotaan, mitä me lähdetään täältä sitten tekemään. Mulla on täällä nyt sanoja ja nämä on lämmittelysanoja ja nyt voisitte jokainen valita täältä yhden sanan. Nyt ei tehdä alias tyyppisesti, vaan ihan valitse sieltä yksi sana ja selitä, mitä tämä sana tarkoittaa. Ja ehkä Marina, sä voit olla eka. Joo, kiitos. No, naapuri, se on ihmiset, joka asuu minun lähellä. Joo, kyllä. Ihminen, joka asuu sun lähellä ja tavallisesti siinä on seinä välissä, jos on kerrostalo. Mutta sitten, jos on oma kotitalo, niin se voi olla seuraava talo. Hyvä, hyvä selitys. No, Darja, otatko sä seuraavan sanan? Joo, no peräkarru on, se on joku esine tai valenne, joka voi kiinnittää auton, jos haluat kuljettaa tavarat ja sinulla ei ole riitä paikka autossa. Onko joo. Se? Joo, ja ehkä se sulla ei riitä paikka autossa, niin ehkä parempi, että sulla ei ole tarpeeksi tilaa autossa. No, joo, joo. Joo, kyllä. Onko teidän perheessä peräkärry? Minulla ei ole autoa. Okei, siis joo. Mun ei tarvi omasta peräkärryä. Joo, silloin sä et tarvitse. Ja sitten jos sä esimerkiksi muutat tai sun täytyy siirtää tavaroita paikasta toiseen, niin pyydätkö sä jonkun palvelun tai ehkä ystävän tai mitä sä teet? Mun töissä on mahdollisuus vuokrata niin kuin pakettiauto ja myös peräkärry. Joo. Joo. Se onkin hyvä, jos siellä on. Ja mä luulen, että tämän tyyppinen lisääntyy. Mä esimerkiksi juuri latasin mun kännykkään sellaisen applikaation, Lineappi, joka sä voit esimerkiksi, jos sulla on oma peräkärry, sä laitat applikaation sen peräkärryn ja sitten Maitham voi lainata sitä tai sitten Darja voit lainata sitä tai kuka vaan voi lainata ja siinä voi olla 10 €, että ei voi hyvin lainata. Joo, mutta työpaikalla sulla on. Voi sanoa myös traileri. Mm-hmm. Mulla oli joskus historiassa oli hevosia ja mulla oli hevostraileri niille. Mutta myös tämä peräkärry, niin siitä voi sanoa traileri tai lempinimi draikku. Hevoskärry, hevosperäkärry, niin sen lempinimi oli draikku, mutta se voi olla sitten myöskin tämmöinen pieni, millä voi kuljettaa pieniä kodin tavaroita. Hyvä. No entäs Queen, haluatko sä olla seuraava? Joo, mä voin yrittää pyssytupa. Joo. No, pyssytupa on niin kuin paikka asunnossa, josta kaikki voi mennä siihen pesää vaatteet ja kuivaa. Eli se on niin kuin yleistä pesuhuoneesta. Joo. Joo. Onko sun talossa pesutupa? Tuossa on, meillä on vain kuiva huone. Meillä on aha. Vain kuiva. Joo. Pesukone vai kuivakone. Joo, okei. Okay. Kuivaushuone on hyvä myös. Ja sitten joissakin taloissa on myös hyvä pesutupa, mutta ei kaikissa. Joo. Kyllä. Hyvä, kiitos. Haiyan, sun vuoro.
Joo, parveke, se on paikka vierasta asunto ja me voimme katsoa ukkuna parvekkeesta. Joo, se on siinä niin kun asunnon ulkopuolella paikka. Onko sun kodissa parveke? Joo, mulla on arvo parvekelle, parveke. Joo, tykkäätkö olla kesällä parvekkeella? Se on tosi mättävää, kun joo, sä tulee. Kasvatatko sä jotakin kukkia siellä tai tomaatteja? Tai... Joo, mulla on monta tomaattia. Se on, mä kasvaa tomaatti, koska se on sama verkko ja aurinko paistaa, ei tule suoraan mun asunto. Sitten mun asunto ei tosi kuuma ja tuntuu tosi hyvältä, koska kaikki, koska ympäri on vihreä olo. Hienoa, joo. Eli sun parveke on varjon puolella. Se on, ja sit voi sanoa, että se on varjoisa. Eli ei ole kuuma, ja se on kasveille aika hyvä. On hyvä, että on valoa, mutta sitten jos on liian kuuma, niin sitten kasvit kuolee. Hyvä, kiitos. No sitten Maitham, sulle vielä yksi sana. Okei. Mulla on oma grillipaikka pihalla. Minä tykkään tehdä grilli kesällä aina iltapäivä perheen kanssa. Okei, joo. Onko se sellainen grillipaikka, että siinä on talon asukkaat yhdessä vai onko siinä, onko se sellainen enemmän, että siellä on aina yksi porukka, yksi ryhmä? Onko kaikki yhdessä vai? Ei, minä asun rivitalo. Joo. Mulla on pihalla takana. Ja minä tehdään oma grillipaikka. Ai, sulla on privatti. Okei. Okay. Joo, se on kiva. Siellä voi sitten olla ihan rauhassa oman perheen ja omien ystävien niin kanssa. Joo, okei. Okay. Hei, hyvä. Kiitos. Nyt on lämmitelty. Ja tässä on mun naapuri. Hänen nimi on Timppa. Ja tässä on mun talo. Meillä on pari talo. Mun asunto on täällä vasemmalla puolella ja Timpan asunto on oikealla puolella. Ja tässä ei näy koko talo, mutta mulla on tosi tosi hyvä naapuri. Me olemme hyvät ystävät ja aina käymme kahvilla toistemme kotona ja meillä on yhteisiä juhlia ja sitten jos on jotakin, niin kuin me ostamme puita takkaan ja poltamme takassa puita talvella, niin sitten me teemme yhdessä talkoot. Eli mulla on onnea siinä, että mulla on tosi, tosi hyvä ja kiva naapuri. Mitä sä ajattelet, millainen sun mielestä on hyvä naapuri ja tapaatko sä sun naapureita? Ja milloin naapurin kanssa ei ole kiva toimia tai olla yhdessä? Ja mitä sä haluat tehdä naapurin kanssa? Mitä sä et halua tehdä naapurin kanssa? Tässä on tällaisia ideakysymyksiä, niin mä haluaisin teiltä pienen puheenvuoron. Ehkä, en tiedä, haluatteko kaikki kommentoida tätä, mutta ehkä pieni keskustelu siitä. Mitä sä, Marina, ajattelet? Millainen sun mielestä on hyvä naapuri? Minä en nähnyt minun naapuri usein, mutta
luulen, että he ovat mukavia ja ystävällisiä ihmisiä. Joo. Joo. Avuliaita myös. Mm. Olisiko sulla jotain, mitä sä haluaisit tehdä naapurien kanssa? No asun kerrostalossa, mitä voin tehdä naapurin kanssa? Vain juoda kahvia välillä. Joo. Joo, en oikein tiedä, mitä voisin tehdä naapurin kanssa. No joo. Hei, kysy Marina Darjalta jotakin hänen naapurista. Tee joku kysymys Darjalle. Darja, hei. Voisitko kertoa, kerrot, millainen naapuri sinulla on nyt? No, mä en ole tutustunut mun naapurin, ja mun mielestä se on, no ehkä se ei ole paras juttu. Mun mielestä on hyvä, jos naapuri on ystävällinen ja hyvän tahtoinen, mutta myös, että hän ei niin kuin häiritä minua paljon, koska mä olen aika ujo ja mä en pidä, jos joku herättää melua ja tehdä paljon juhlia joka päivä tai joka viikon loppu, erityisesti jos se on niin kuin, asti kello 9. Joo, siis se on joskus hyvä puhua esimerkiksi porraskäytävässä ja keskustella esimerkiksi jos meillä on putken remontti talossa ja meidän täytyy keskustella millaisia yhtiöissä me haluamme käyttää ja kuinka paljon olemme valmis maksaa ja se on hyvä jos meillä on sama mieltä. Se joo, on hyvä, että meillä on sama mielipide. Mm-hmm. Halusitko Marina kommentoida? Ei. Joo. No selvä juttu. Mm-hmm. Kyllä, joo. Ja tämä on, Darja, tämä on tavallisesti aina se on se niin kuin instituutio tai se, missä keskustellaan niin taloyhtiön kokouksessa usein, mutta tietenkin naapurin kanssa voi keskustella aina, joka päivä ei tarvitse olla mitään virallista kokousta. Hyvä, kiitos. Darja, kysytkö Queenilta jotakin hänen naapurista? Mm-hmm. Queen, onko se sama, moi, onko se sama suhtautuminen naapurin kanssa sinun kotimassa ja Suomessa? Se on ihan erilainen. Mun kotimaassa kaikki ovat aina yhdessä. Kaikki tunnet toisensa ja me aina keskustelemme yhdessä, mutta valitettavasti täällä Suomessa, vaikka mä asun kerrostalossa, se voi olla, mä en tunne mun naapurista. Me ei ikinä keskustele tämän. Se on eri juttu. Mm-hmm. Mm. Joo, se varmaan sitä kommunikointia on paljon paljon enemmän. Se riippuu kyllä paljon naapureista myös. Joo. Joo. Sopiko sinulle Suomen tapa? Anteeksi. Sopiko sinulle Suomen tapa? Onko se hyvä sinulle? Tai... Ei, se valitettavasti riippuu ihmisestä, koska mä tiedän, että osa ihmiset aina niin kun haluaa keskustella naapurin kanssa tai olla ihan uudessa. Mutta valitettavasti mulla ei ole sellainen naapuri.
ja se joo. Entukäteen tapa. Joo. Sä voisit Queen tuoda vähän sun kotimaan kulttuuria tänne Suomeen. Se tekisi ihan hyvää varmasti monelle naapurille. Joo. Kysytkö Queen Haianhilta jotakin naapurista? Moi Haian. Moikka. Joo. Voisitko kertoa, minkälainen asia sä voi niin tehdä sun naapurin kanssa? Se on vähän vaikea, koska mä en näe mun naapuri usein. Mutta jos mä tapaan mun naapuri, mä sanoin terve vai moi. Ja ajattelen, se on tärkeää. Koska jos mun naapuri tapaan minua, jos he sanoi moi, mä tuntuu hyvältä ja ajattelen se tämmöinen naapuri on iloinen ja kotelias. Joo, minusta tuntuu hyvältä, se tuntuu mukavalta tai se on mukavaa. Kyllä. Hyvä. Kiitos Haian ja Haian. Kysy vielä Maithamilta yksi kysymys naapurista ja sitten me vaihdetaan sivua. Moi. Moi. Mitä sinä mieltä huono naapuri? Jos naapuri tehdään joka päivä juhlia tai käännissä joka päivä ja laulaa musiikki tai laittaa musiikki eteenpäin joka päivä, tässä on huono naapuri. Tai tehdään ongelmia minun kanssa tai naapurin kanssa, tässä on huono naapuri. No ihan varmasti, kukaan ei halua, että on häiriöitä tai aiheuttaa jotain ongelmia. Joo, tuleeko vielä Maitham mieleen jotakin? Mulla on naapuri vieressä, se on paras mies. Aina auta minua, jos tarvin auton rikki. Talvilla hän joka päivä hän tehdä ottaa lunta pois on minun ovi. Ai. Joo. Ja jos minä tarvin auttaa heti, hän tuli auta minua tai vaimo. Kesällä hän tehdä grilli ja minun kanssa. Minun tässä pihalla, minun pihalla tai hänen pihalla. Joo. Hän on paras mies. Ihan paras. Mulla ihan on samanlainen kuin mun naapuri, tosi mukava kun. Joo. On. Eli hän auttaa sua puhdistamaan lumet auton päältä tai sitten. Joo. Hei, hyvä, kiitoksia. Sitten mennään eteenpäin. Meillä on täällä erilaisia tilanteita ja nyt pitää ajatella, että mitä sä sanot. Nyt voi olla vähän huono naapuri tai hyvä naapuri. Tässä tapauksessa nyt Marinalle tulee ensimmäinen. Naapurin televisio on, siellä on tosi iso volyymi, tosi kova ääni ja se häiritsee sua. Mut naapuri hän näyttää, että hän on ystävällinen ja mukava, ja sä haluat kommentoida tälle naapurille jotakin. Mitä sä sanot hänelle? Mitä voin sanoa? No,
Voisitko tehdä ääni, television ääni? Vähentää, eli pienemmälle. Kyllä. En tiedä, mitä vielä voin. Sä voisit ehkä vähän perustella sitä, että miksi sä haluat? Oletko sä yrittänyt nukkua tai haluavatko sun lapset nukkua tai no, miksi? Koska minulle tärkeää, että minun asunnossa ei ole kovaa ääneä, kun lapset nukkuvat. Joo. Se on ihan ystävällinen ja hyvä, mitä sä voit sanoa. Tuleeko, haluatko vielä lisätä jotakin? Vai onko kaikki? Toi on ihan hyvä. Voisitko laittaa television äänen pienemmälle, koska mulle on tosi tärkeää, että lapset saavat nukkua rauhassa. Joo. Onko sulla joku sellainen, että mihin aikaan lapset menee nukkumaan? He menevät nukkumaan. Yhdeksältä kymmeneltä. Puoli kymmeneltä. Joo. Ja aika monessa talossa talon järjestyssäännöissäkin on, että ainakaan 10 jälkeen, jos jossakin talossa on ehkä, että 9 jälkeen ei enää pitäisi isoa meteliä. Meteli on se iso ääni tulla. Joo, selvä. Hyvä, kiitoksia. No sitten Darjalle, katsotaan mikä meillä on seuraavalla sivulla. Sun kotona on joku ongelma, nyt saat ihan vapaasti itse keksiä, mikä se ongelma on. Ja sä voit ajatella nyt, että mä olen vaikka sun talon isännöitsijä. Niin mitä sanot? Moi, minulla on ongelma mun jääkaapin kanssa. Tänään mä olen huomannut, että sisällä lamput sammuttavat, kun avaan jääkaapin ovia. Ja ajattelen, se pitää toimia erilaisten tavalla. Minulla on vakuutus. Tarvisitko joku numero tai voisitko mennä niin pian kuin mahdollista, koska ajattelen, että se voi olla rikki. Se voi olla rikki, joo. Tiedätkö, nyt tämä voi olla vähän eri taloyhtiöissä, mutta tavallisesti noi jääkaappi ja sitten uuni ja tällaiset, niin ne saattaa olla sellaisia, että ne pitää sitten itse hoitaa. Et isän, mutta jossain talossa voi no, olla niinkin. Tiedätkö, joo, miten teillä? No, mä luulen, että jos minulla on ongelmia esimerkiksi jääkaapin kanssa, se on osa kotiin vakuutus. Joo. Ja mä voin soittaa ja kysyä, jos joku ammattimies voi mennä ja joo, korjata. Mutta joo, jo, ehkä jos haluan vuokrata saunaa tai
en tiedä, minä voin soittaa isännoitsijalle. Joo, joo, niin se varmaan on. Et se voi olla, että niinku tällaisen sä soittasit ehkä vakuutusyhtiön ja sitten sieltä vakuutusyhtiö antaisi sulle sen firman yhteystiedot, josta sä sitten saat. Mutta joo, kyllä, tänään mä huomasin, että lamput sammuvat, kun mä avaan oven. Mulla on vakuutus ja sitten voisitko tulla niin pian kuin mahdollista. En voinut keksinyt mitään. Joo, se oli ihan hyvin keksitty. Joo, mikähän se voisi olla, se esimerkiksi jos vaikka patterit, jos lämpöä ei tule tai sitten ne on ainakin varmasti isännöitsijällä, mutta siinä on eroja eri taloyhtiöissä. Et voi olla, jos jossakin kuulua myös taloyhtiöön jääkaapit ja uunit. Selvä. Hyvä, joo, kiitoksia. No tässä on nyt en tiedä miksi tässä on 1, 3 ja 4, missä numero 2 on, mutta tämä voisi olla Queen sulle ja ota sä tämä, missä on numero 3. Eli sulla on uusi koti. Tiedätkö, mitkä ovat tuparit? Pystytkö Queen puhumaan? Joo. Tiedätkö, mitkä ovat tuparit? Joo, se on tupatulaiset. Se on vaikea sana. Joo. Joo, eli tupa tarkoittaa samaa kuin koti ja tulla. Eli sulla on uusi koti. Housewarming parties. Se on niin kuin tupaan tuliaiset. Kyllä. Joo. Sulla on nyt uusi koti. Ja sä haluaisit informoida siitä naapuria. Sä ehkä face to face tapaat sun naapurin ja sä haluat kertoa, että teillä on nyt ehkä vähän normaalia enemmän trafiikkia. Mitä sä sanot naapurille? Moi. Meillä on teidän uusi naapuri, kun me just muutin toi uuden kotin ja meillä on tuppari lauantaina 16:00. Voisitko kaikki tulla juhlitaan meidän kanssa? Meillä on kalttuit ja vain kahvia. Se on vain uusi tunti juhla. Voisitko sun perhe tulla meidän juhlatetaan yhdessä? Joo, tämähän on hyvä idea ratkaista tämä ongelma. Ei varmasti häiritse, jos sä kutsut. Voisiko sun perhe tulla mukaan? Tai sitten tervetuloa mukaan. Okei. Tervetuloa mukaan. Joo, mukaan. Se, onko tuttu sana mukaan? Joo. On. Joo. Voisiko sun perhe tulla mukaan? Ja sanoitko sä, että 6 tuntia? Ei, yksi tunnin. Vai? Joo. Tunti. Juhlat kestävät 1 tunnin. No, se ei varmasti häiritse ketään, että jos teillä ei ole yöllä tanssia ja laulua siellä, niin joo, okei, hyvä, kiitoksia. No, sitten on Haijan sulle seuraava ja mä ajattelen, sulla voisi olla toi pyykkitupa on sotkuinen, eli sulla on vähän kritiikkiä nyt. Ja nyt sun pitää ensin päättää, kenelle sä sanot. Sanotko sä naapurille vai puhutko sä isännöitsijälle? Ajattelen, mä puhun isännöitsijälle. Joo, okei. Mitä sanot? Hei, anteeksi, mä huomataan, että putkitupaan on tosi sotkuinen ja kaikki on tosi huono, voisitko voisitko auttaa meidän
siivoijan siivoittaa putkitupan. Mm. Joo, voisitko sä auttaa meitä siivoamaan pyykkituvan, tai sitten ehkä toinen ratkaisu on se, että jos siellä on paljon ihmisiä käy siellä ja he eivät itse siivoa jälkiä, niin pitäisikö siinä olla parempi joku sääntö siellä? Joo, eikä voisitko kuisua joku tulee ja siivoja putki tuvan. Joo, voisitko pyytää, että joku tulisi siivoamaan? Mä kirjoitin tähän tällaisen hankalan sanan kuin jotakuta, mutta voisitko pyytää, että joku tulee siivoamaan pyykkituvan, niin sekin on, se on hyvä. Joo. Joo, selvä, hyvä, kiitoksia. No sitten katsotaan, mitä mä Maithamille keksin. Mä vaihdan Maitham-sivua ja nyt en tiedä, kun sä asut rivitalossa, niin voi olla, että sulla on oma sauna tai ei tarvitse saunavuoroa, mutta voisitko sä kuvitella, että sulla on yhteinen sauna monen perheen kanssa ja sitten täytyy varata vuorot ja sitten sulla on sellainen tilanne, että sun vuorolla siellä toinen perhe on saunomassa. Onko vaikea kuvitella tällainen tilanne? Ei, se on helppo. Hyvä. No sitten otetaan sulle tämä ja mitä sä sanot? Minä sanon, hei anteeksi, tässä on minun vuoro perjantai 20-21. Mulla on tunti. Minä verratun aika viime viikko. Ja sinä ei, tänään ei sinun vuoro. Pidä lähettää, koska mulla on mun perheen kanssa. Joo. Joo, eli mitä sä ehdotat, että hän lähtee pois ja sitten te tulette? Mitä sä haluat, että hän tekee? Tänään ei ole sinun. Tänään on minun vuoro. Joo. Minä laitan vuoron viime viikko. Kyllä. Perjantai, 1 tunti. Joo. Pitää tarkistaa Liisa. Kuka on tänään vuoro? Ja että minun vuorotana. Joo. Haluatko, että hän lähtee nyt heti pois? On. Joo. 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 Eli ehkä se on vähän ehkä epäkohteliasta sanoa, että mene pois. Me haluamme tulla nyt. Tai sitten voisitko mennä pois? Joo, voisitko mennä pois, koska minun vuorotana. Joo. Voisitko mennä pois? Me haluamme tulla nyt. Nyt on minun vuoro. Vuoro, joo. Joo. Kyllä, okei. Ja toivottavasti hän ymmärtää asian ja lähtee pois. Joo. Hyvä, kiitoksia. Ja täällä on vielä muutamia ehdotuksia, mutta meillä, katsotaas, mä luulen, että mulla oli täällä vielä mielipide, otetaan täältä mielipide tästä. Ja täällä on nyt 3 vaihtoehtoa ja naapurisopu tarkoittaa sitä, että on hyvät välit naapurin kanssa tai on mukava suhde naapurin kanssa. Mikä on sinun resepti tai sinun mielipide? Miten sä itse voit olla hyvä naapuri tai miten naapuri voi olla hyvä sulle. Tämä toinen on vähän
sellainen ehkä vähän vaikea asia, eli jos naapurista kuuluu paljon riitelyä ja esimerkiksi kerrostalossa voi olla kuuluu jotakin ääniä ja sä mietit sitä, että pitäisikö minun soittaa poliisille, onko siellä joku paha juttu, pitääkö soittaa vai eikö pidä. Ja sitten toi C on se, mistä me jo vähän puhuttiin, että millainen on hyvä tai huono naapuri. Niin nyt sä voisit valita näistä yhden. Mulla on täällä myöskin tällaisia ihan kertomisasioita, että sä voit nopeasti katsoa, että joko mielipide tai sitten jos sulla on joku hauska story naapureiden kanssa, mitä sä teet, niin voi myös kertoa. Mutta kaikille yksi puheenvuoro ja ehdotan, mitä mieltä sä olet tai mitä sä ajattelet. Onko Marina sulla joku sellainen, mitä sä näistä A, B tai C haluaisit kertoa? Tai mitä ajattelet? Hyvä ja huono naapuri. Okei, okay. Joo. Minusta hyvä naapurit ovat hiljaiset ihmiset. Mm-hmm. Joo. Jotka auttaa minua, jos tarvitse. Joo. Ja huono naapurit ovat sellaisia, jotka juovat paljon alkoholia ja laulavat joka ilta. No, vitsi esimerkiksi. Ja häiritse minua usein. Joo. Joo, eli sulle on tärkeää sun kodin ympäristössä se, että sulla on rauhallinen naapuri ja rauhallinen olla siellä sun omassa kodissa. Selvä, hyvä. Kiitoksia. No entäs Queen, haluatko sä, vielä otetaan Darja ensin. Darja oli varmaan seuraavaksi vuorossa, niin Darja, haluatko kertoa mielipiteen tai onko sulla joku story? No joo, puhutaan toisesta väkivaltapitävuutta. No, minun mielestäni on tosi tärkeää käyttäytyä asianmukaisesti tällaisessa tilanteessa ja älä ole välinpitämätön. Totta kai sun ei täytyy päätä siitä ja mennä ja sun ei pitä olla sankari, mutta ainakin sun pitää soita ja poliisi tai joku muuta menee ja ratkaise tämä tilanteen. Ja jos joku ei tiedä, Suomessa on ihana sovellus, nimi on Suomi 112, ja jos tallentaa tämä sovellus, ja jos soita ambulanssiin, he tietävät, tai ambulanssi tai poliisin, he tietävät sun osoite, sun ei täytyy sanoa siitä, ja se on mun mielestä se on tosi käytävä. Ja
ja sellaisessa tilanteessa sinä myös voi soita 112 ja kuvailla, mitä tapahtuu. Erityisesti jos se tapahtuu usein, jos sä kuulet pahoin pitelun ania usein, sun pitää soita poliisille. Se on tärkeää. Pitää soittaa, jos kuulet usein. Ja se on... yksi kysymys. Mitä tarkoittaa numero B? Joo, eli se tarkoittaa väkivalta. Väkivalta on violence. Eli jos sä kuulet, että siellä esimerkiksi joku ihminen tekee pahaa lapselle, tai sitten siellä ehkä kuuluu jotakin aseiden ääniä tai sitten kovaa huutamista tai joku sellainen, että sä kuulet, että naapurissa ei ole normaali elämä, normaali tilanne, vaan siellä tapahtuu jotakin pahaa. Joo. Joo, ja toi on hyvä sana, mitä sä, Daria, käytit, eli ei saa olla välinpitämätön. Mä ajattelen, että suomalaiseen kulttuuriin se sellainen, että me jätetään kauheasti tilaa siihen, että se on niin kuin kauhean epäkohteliasta, jos me puututaan naapurin asioihin, jos me huomataan, että siellä on, ja se joskus voi johtaa siihen, että me ei puututa tarpeeksi ajoissa. Oletko samaa mieltä? Tai onko sulla kokemusta siitä? Suomalaisesta tai? No ei. Niin. No minulla ei ole, mutta no, minun kotimaassa mä olen nähnyt joten sellaista. Ja no, minun kotimaassa ihmiset tavallisesti eivät soittaa. Se pidetään joku perheen asia. Ja sun ei pitää keskiytyä ja opettaa vanhemmista, miten kasvata heidän lasta. Joo. Mutta minun mielestä se ei pitää tällä tavalla. Joo, se puuttuminen on tosi vaikea. Mä ajattelen, että se on Suomessa ihan sama juttu, että se on aika iso kynnys siinä, että puuttuu. Mutta sitten jos oikeasti kuulee, niin mä olen ihan samaa mieltä, ei saa olla välinpitämätön, meidän täytyy välittää toisten ihmisten huonosta tilanteesta. Hyvä, kiitos. Kiitos Darjalle ja Queen, nyt sun vuoro. Haluatko kertoa näistä vai haluatko, että käännän sivua? Joo, mä voin kertoa vaikka huono tai ihan hyvä naapuri. Joo, okei. Okay. Joo, minusta mä luulen, että hyvä naapuri on sellainen naapuri, joka ottaa huomioon toisen ihmisen toisen kaikkiesta. Eli sä tiedän, että sulla ei asu yksin. Siis ei tarvitse häiritä sun naapuri toisen ihmisen. Ei tarvitse juhlataan kovalla äänellä tai puhuta tai sellainen asia. Aina muista, että siellä asuu joku tai perhe, joka sitä voi häiritä. Ja myöskin perusterveiset, jos tapaa sun naapurit tai joo, se vaikuttaa myös. Ja se on tavallinen perus hyvä asia. Ja huono naapuri minusta on sellainen naapuri, joka on se on niin kuin vastapäätä, mitä on hyvä naapuri, joka ei ota huomioon toiset, jotta mietii, että hän voi niin kuin tehdä kaikki, mitä hän haluaa. Ja myöskin on sellainen naapuri, joka on resisti,
mutta mulla on sellainen kokemus. Mutta joo. Ja se on mitä mä tuntun. Joo, kyllä. Ja ehdottomasti, jos sun oman kodin lähellä on joku ihminen, joka käyttäytyy rasistisesti, tai sitten hänen omat ideat ovat vain tärkeät, niin se on aika vaikeaa, koska sun koti on kuitenkin tosi tärkeä, ja sä et sitä helposti voi vaihtaa. Joo. Hyvä, kiitoksia. No sit Haiyan, sun vuoro, löytyykö tästä listasta? Kun mä yritän, ensimmäinen teema. Hyvä. Joo. Mun asun lähellä messään ja kesällä mä usein tulee kesään ja mä näen säilytetään naapurisopu. Mä tukkaan tämmöinen idea, koska jos mä näen tämä paikka, mä en saa tulla tämä paikka, koska ihmiset haluan haluan suojella tämä paikka ja he ihmisen etautu häirise elämää kaikki eläin, joska asun tämmöinen paikka. Ja toinen idea, mä huomataan, että lähellä järvinsä he sanoi, että ihmiset ei saa kalastaa tämä järvi, koska kesällä monta kalaa antaa pieni kala, sitten ihmiset ei saa kalastaa. Okei, okay. mä en tiedä, se on tosi vaikeaa. Tosi hyvät ajatukset ja ideat, ja mä arvaan, mitä sä tarkoitat. Eli sä haluat niin kun suojella sitä luontoa siinä ympärillä ja eläimiä ja noudattaa niitä sääntöjä, mitä siellä on. Eli toi kalastus, eli kun kalat, se on sellainen verbi, kun kalat kutevat, eli se verbi on kutea, se on tosi harvinainen verbi, mutta ne tekee niitä pieniä pikkukalan munia. Joo. Ja sitten se kutuaika on sellainen, milloin niitä kaloja voi suojella. Ja jos on sellainen pieni järvi, jossa on vaara, että ne kalat eivät lisäänny, niin siellä ihmiset... Eli täytyy vähän selvittää sitä, että mitkä ovat ne traditiot siinä omalla alueella ja noudattaa niitä sääntöjä, mitä ihmiset tekevät. Esimerkiksi luonnonsuojelussa voi olla sellaisia alueen omia juttuja, niin kuin tämä kala-asia. Joo. Miten se on tärkeää? Mä tautun lukea kaikki sääntö, kun mä menen. Joo. Messaan, sitten mä tiedän, mitä mä voi tekeä, mitä mä en voi tekeä. Joo. Onko sulle joka miehen oikeudet tuttu? Joo. Joo. Ne on sellaiset niin kuin yleiset säännöt, joka miehen oikeudet, mutta sitten on alueen
omia sääntöjä. Ja mä luulen, että tämä kalasääntö on ihan spesifi siellä, missä sä asut, koska joo. Tosi harvoin olen kuullut, että sitä rajoitetaan. Hirmu hyvä esimerkki, kiitos. Hyvä. Sitten vielä Maithamille yksi. Tuleeko sulle mielipide A, B tai C? A on tietysti. Joo, okei, ole hyvä. Minä mielestä esimerkiksi, jos tarvin älä tupakka ja laita tuppa kadolla, tai laita, pitää laittaa roskit paikalla, oma paikka esimerkiksi, ruokaa laitoon paikan ruoka roskissa, tai laita plastikia on oman paikan, metalli esimerkiksi laita on oman paikan, ja auta ihmisiä, jos tehdä siivu esimerkiksi suksolla sata paljon lehtiä, sitä siivun. Ja kesällä auta naapureit, jos tehdä siivu tai laita kasvita kukkia. Vain tämä auttaa. Joo, tosi hyvät ja erilaiset esimerkit taas. Eli se on tosi tärkeää, että jos sä tupakoit, niin sitten laitat ne oikeaan paikkaan, eikä niin, että joka paikassa siellä pihalla on tupakka. Mä kirjoitan tähän tupakan tumppeja. Joo. Eli monet ei tykkää siitä. Sama kuin koiran kakat, jos sulla on koira, niin ihmiset ei tykkää, että niitä on joka paikassa. Niin. Ja sitten roskat oikeaan paikkaan, eli sä lajittelet ne oikeaan paikkaan. Ei ole hyvä idea, jos sä laitat vaikka energiaroskat sekaroskiin ja sitten tulee ekstra maksuja talolle ja sitten jossain vaiheessa yhtiövastike kasvaa, kun ne on ollut väärässä paikassa. Eli on tärkeää. Ja sitten pitää auttaa, eli jos onko Maitham sun talossa syksyllä talkoot? On. Joo. Monta puttassa. Syksyllä sattuu paljon lehtiä. Joo. Aina minä ja monta naapurit auta siivut kaikki lehtiä. Joo. Joo, eli te siivoatte yhdessä. Joo, yhdessä on. Kyllä, joo. Eli on talkoot, on pihatalkoot, syystalkoot, siivotaan yhdessä, kun lehdet putoavat, niin sitten niitä haravoidaan ja sitten voi olla ehkä kesällä siivota pihaa yhdessä tai kasvattaa kukkia ja niin edelleen. Pitää se pihapiiri siistinä. Hyvä. Kiitoksia. Meillä tunti vierähti taas nopeasti ja nyt tuleeko jotakin kommentteja, kysymyksiä, ajatuksia vielä lopuksi? Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.